Tervetuloa taas Sosiaalirokkarin päiväkirjojen pariin. Taitaa kaikki nämä mun podcastit alkaa tällä no niin sanalla, mutta toisaalta niin, eikö se ollut niin, että tämä stand-up-koomikko Ismo Leikolakin komiikassaan toi esille, kuinka käytännöllinen sana se on, että kuinka monessa, tai sanapari, kuinka monessa tilanteessa se sopii suomen kielessä, että oikeastaan kun osaa käyttää sanaparia no niin sehän käy vaikka mihin. Jotkut ehkä innokkaimmat fanit muistaa vielä, että tämmöinen oli joskus silloin kauan sitten ja nyt taas sitten monistakin syistä johtuen niin olen päättänyt taas alkaa uudelleen tämän itsekseen puhelun ja ajankohtaisia asioita, menneitä, tulevia, syviä, pinnallisia, isoja, pieniä asioita pohditaan ja totta kai näissä nyt on aika vahva oman elämän vinkkeli läsnä ja tosiaan jos nyt joku ihme ei ole vielä kuullut tästä Sosiaalirokkarin päiväkirjasta, niin meikäläinen on siis 46V, tällä hetkellä työskentelen tuolla lastensuojelussa erityisen tason yksikössä, jossa on 11 sinne täysikäisyyden kynnykselle olevia nuoria, eri lailla oireilevia, käytöshäiriöisiä, ehkä eniten ollut tähän mennessä sanotaan psyykkisistä ongelmista kärsiviä, eli tämmöistä aika paljon vahvasti tämä mielenterveystyö, mielenterveyden tukeminen on ollut läsnä. Ja sitten olen myös 2 lapsen isä, 3V ja 5V, ja sitten vaimo kuuluu myös perheeseen. Tai onko se niin päin, että mä asun tässä perheessä ja no joo, hehe. Ja tosiaan musiikkia vielä tehdään kaiken lisäksi sitten vaimon kanssa yhdessä, eli aika harvinainen kompo kyllä, ja vielä ei olla ainakaan erottu senkään takia, että on tehty nyt varmaan jo 2 vuotta musiikkia nimellä Monday Peace, ja ehkä tosiaan, no itsellä on myös tuossa musiikissa reilun 30 vuoden tausta bändisoitossa heviä ja metallia ja poppia ja rockia ja sitten tosiaan tuolla pääleipätyö ollut tuolla sosiaalialalla sitten 20 vuoden verran, vähän ylikin jo. Että tällaiselta pohjalta tässä ponnistetaan sitten tähän podcastiin. Mutta ne, jotka ei vielä tiedä Sosiaalirokkarin päiväkirja podcastista, niin tuoltahan sitten, kun ehkä jos jotkut klikkaatte, terveisiä Anopille ja vaimolle, niin sieltä löytyy ne vanhat jaksot, niin sieltä pääsee ehkä perille sitten vielä tästä, että mistä tässä on kysymys ja miksi tämmöistä pöliinää ja päliinää täältä tulee meikäläisen suunnasta niin suosittelen myös ne kuuntelemaan, jos ei todellakaan ole mitään parempaa tekemistä elämässä, niin ne vaikka sitten iltapuhteena tai sitten kun on menossa nukkumaan, jos tuntuu, että ei uni tule, niin laittaa vaikka korvanappeihin tulemaan sieltä meikäläisen podcastin, niin eiköhän se uni aika pian sieltä sitten tule. No mutta joo, ehkä nyt vielä sen verran vakavissaankin, että kyllä toki niin tässä monenlaista on tullut nähtyä ja koettua itsekin ja sen takia ehkä nyt jotain ajattelee, että haluaisi tuoda niitä näkemyksiä esille ja jos jotain hyvää niistä seuraa, niin se olisi ainakin plussaa ja jos joku ihminen tavallaan jotain positiivista näistä saa, niin sekin on plussaa, että ei tässä nyt mitään kuuta tavoitella taivaalta, vaan ihan tämmöistä peruselämään liittyvää ajankohtaista itseä koskettavaa asiaa on tarkoitus näissä taas kerran tuoda esille. Ja siitä nyt ehkä päästäänkin sitten pikkuhiljaa tähän, mitä nyt tänään ajattelin tässä käsitellä. Eli nyt kun on hallitus vaihtui tuossa keväällä, eduskunta ja nyt on uusi hallitus. Ja nyt on tietysti paljon lehdissä nämä uuden hallituksen kaavailemat päätökset ja ehkä nyt keskeisimpänä nämä leikkaukset, mitä he on tässä niin kuin tekemässä. Ja tietysti itselläkin niihin on hyvinkin
tai niin kuin sanotaan nyt vahvoja mielipiteitä ja tietysti mainittakoon tässä välissä se, että viimeis kun silloin olen podcastia tehnyt, niin olin yrittäjänä, no nyt olen palkkatöissä ja oikeastaan jatkan siitä, mihin on joskus ennen yrittäjyyttä jäänytkin, eli lastensuojelussa olen töissä. Lastensuojelulaitoksessa ja tarkkaan ottaen asiakaskunta koostuu 11-12-17-vuotiaista nuorista, huostaan otetusta nuorista ja on tämmöinen erityistason yksikkö. Eli vähän olemme valmiimpia ottamaan vastaan myös niin kuin vaikeimmin oireilevia nuoria tai lapsia. Ja se tietysti on yhdenlainen ikkuna tähän yhteiskuntaan ja sanotaan, että monet hyvät ja huonot asiat peilaantuu aika hyvin sinne lastensuojelunkin maailmaan, että kuitenkin tehdään verkostotyötä. Myös sen itse laitostyö pitää sisällään verkostotyötä, että tietysti se perusarjen elämistä siellä laitoksessa nuorten kanssa ja siihen tietysti mitä nyt kuuluu nämä perushuolenpito, vaatetta, ruokaa, hoivaa, tukea, ohjausta ja sitten tosiaan niin yhteistyö perheen, sosiaalityön, terveydenhuollon ja psykiatrian puolen kanssa on tietysti tosi tärkeä tekijä ja muuta, niin sanotaan, että siinä kyllä kuulee ja näkee paljon että missä niin kuin mennään ja mitä niin kuin ehkä haasteita niin kuin on täällä, varsinkin niiden ihmisten kannalta, joilla ehkä ei tosiaan niin hyvin mene. Ja tässä tietysti uskallan väittää, että kaikki me, jotka työskennellään nimenomaan lasten ja nuorten ja perheiden kanssa, niin on se sitten opettaja, sosiaalityöntekijä tai vaikka se lastenkodin ohjaaja tai päiväkodin työntekijä, niin on kyllä tosi lähellä ne kaikki asiat, mitkä sitten ehkä tosiaan tässä yhteiskunnassa myös ei ole niin hyvin. Ja tarkoitus nyt ei ole valittaa, mutta Kyllä nyt siinä mielessä haluan tuoda näitä asioita esille nyt, kun tämä hallitus näitä leikkauksia kaavailee, niin että miten itse näin ja mitä huolia tästä tosiaan seuraa. Ja ehkä tämä nyt oli se viimeinen sinetti, että sitten päätin taas alkaa yksinään puhumaan täällä, mistä toivottavasti kukaan ei enempää huolestu meikäläisestä, että ihan ei tämä siis edelleenkään, niin kuin joskus silloin sanoin, niin ekoissa podcasteissa, että ei tämä yksin puhuminen kyllä itsellä ainakaan mitään helppoa, että ehkä olisi sitten helpompi, jos olisi joku toinenkin tässä, jonka kanssa jaapaisi, mutta pitää katsoa, ehkä semmoistakin voisi tässä suunnitella. Mutta no joo, taas riistäytyy vähän käsistä tämä juttu, mutta niin, eli tosiaan nyt, jos mennään tähän päivän polttavaan aiheeseen, eli nyt hallitus on leikkaamassa sosiaaliturvaa ja työttömyysetuuksia, niin kuin aika lailla tuntuu nyt näyttää, että etunenässä ollaan hyökätty näiden etuuksien kimppuun. Ja tietysti on itse pakko sanoa, että ihmettelen kyllä, että eikö nyt tosissaan mitään muuta ole, mistä voisi niin kuin aloittaa, koska nyt kuitenkin, niin kuin jos ensinnäkin lähtee siitä, että perusteluina käytetään sitä, että nyt on pakko ruveta säästämään ja valtion velkaantuminen on niin kuin käännettävä, niin kun nyt kuitenkin tässä on näitä talousasiantuntijoidenkin kommentteja ja lausuntoja itsekin lukenut, niin ensinnäkin sitten nyt on ollut aika selkeä jopa se viesti, että nämä leikkaukset ei edes tuo sitä kaivattua tasapainoa tai eivät niin kuin pysäytä sitä velkaantumista. Ja itse asiassa just se, että voi käydä jopa niin päin, että talouskasvu esimerkiksi jopa talouskasvu ei nouse ainakaan myöskään näiden leikkausten vuoksi, että voi käydä jopa toisinpäin. Tai tämmöinen talousasiantuntija, mitä Ilta-Sanomat käyttää, Jan Hurri, niin esimerkiksi hänen kirjoituksia on lukenut, niin yksi on ollut, että jos niin kuin Suomessa ei ilmeisesti vuoden kahden seuraavan aikana ole odotettavissa suurta talouskasvua, niin se, että leikataan täältä niin kuin just näistä sosiaaliturvasta ja työttömyysturvasta ja näistä, niin se voi jopa niin kuin nimenomaan heikentää sitä talouskasvua, niin kyllähän tässä tietysti väistämättä tulee mieleen, että kyllähän tässä nyt puhutaan sitten niin kuin ihan selvästi arvovalinnoista ja niin kuin, eikä mistään niin kuin todellisesta niin kuin halusta
pistää Suomen taloutta tasapainoa ja kuntoon, että tämä on tietysti aika huolestuttavaa, että jos tämmöinen arvomaailma vallitsee nyt tuolla päätäntätasolla. Ja se, että tietysti itse, niin kuin tosiaan tuossa sanoin, niin näissä omassa duunissakin näkee sen, että meillä on jo nyt ennen näitä leikkauksia on valtavasti ihmisiä, jotka yksinkertaisesti ei pysy näissä yhteiskunnan rattaissa mukana, eikä ei siellä auta keppi todellakaan, ja kaikille tietysti ei auta porkkanaakaan, mutta se, että tämmöinen niin kuin yhteiskunta, missä on kovat arvot, niin luo ilman muuta vaan enemmän niitä yksilöitä, jotka ei nimenomaan pysy mukana, ja sitten kun sä tarpeeksi kauas meet tästä systeemistä, niin tosiaan se on ihan tommoset, ei ne auta, vaikka heiltä pudotetaan toimeentulotukea tai mitä tahansa omavastuuosuuksia, mistä tahansa tuista, niin ei heitä töihin saa. Ei he mene töihin, he ei ole työkykyisiä. Niin siinäkin mielessä tämmöiset niin kuin perustelut, että joo, että nyt kannustetaan ihmisiä töihin, niin on aika heikolla pohjalla, että siinä se on ihan selvää, että ne jotain vain ei huvita tehdä töitä, kun on kiva olla kotona ja nostaa sossun tukea. Niin kyllähän heidät pitää saada töihin, mutta se, että mun mielestä siinäkin on vaan se, että silloin kun meillä on niin kuin pohja kunnossa, meillä on hyvä suht tasa-arvoinen yhteiskunta, johon mahtuu myös ne varakkaat ja rikkaat ihmiset, heitäkään pidä syyllistää, mutta se, että meillä on suht tasa-arvoinen, että myös ne heikommassa asemassa olevat ihmiset pystyy elämään semmoista inhimillistä elämää, niin enemmän on heitä, jotka sitten ymmärtää myös tehdä itselle hyviä valintoja. Ja toisaalta tietysti voi sanoa niinpä, että on vähemmän heitä, tai yhteiskunta synnyttää vähemmän sellaisia ihmisiä, jotka ei ymmärrä sitä, että tehdä itselle hyviä valintoja ja asioita, eli nimenomaan kouluttautua tai mennä töihin. Että se ei todellakaan ole oma etu se, että jää kotiin makaamaan. Mutta tätähän tässä ei nyt jotenkin niin kuin haluta ymmärtää, että miten tämä asia on, vaan ja itse haluan tähän sanoa, että mun mielestä tässä on niin kuin myös vaarallista se, että tavallaan tämmöiset näin jyrkät toimet herättää hirveästi kuitenkin sitä vihaa ihmisissä, ja varsinkin just niissä, jotka on jo ennestään taistelee niistä peruselämän edellytyksistä, niin se herättää heissä valtavasti turhautumista, vihaa, surua, huolta, ja sehän ei tietenkään ole hyvä, että jos tuolla on paljon ihmisiä, joilla on niin kuin tavallaan se fiilis, että ei ole enää mitään menetettävää, niin se kyllä kostautuu myös sitten tälle niin sanotusti paremmin voivalle osalle yhteiskuntaa, että sitten tuolla on näitä ryöstelijöitä ja varkauden tekijöitä ja kaikkea päihteillä sekoilijoita sitten niin kuin vielä enemmän, että tämä mekanismi, niin kuin tietysti toivoisi, että tuolla hallituksessakin ymmärrettäisiin se. Mutta mä en tiedä, mä itse näen sen silleen, että just nimenomaan, että kyllähän tämä vihan tunteita herättää itsessäkin ja just tekisi mielessä, että mitä nämä ihmiset niin kuin edes ajattelee, että miten ne voi toimia noin, mutta sehän ei niin kuin sinänsä vie mihinkään, eikä se vihaaminen ei ratkaise mitään, vaan se, että pitäisi pystyä käymään aitoa dialogia siitä, että oikeasti mikä on Suomen koko yhteiskunnan etu, eikä vaan se parhaiten pärjäävän osan etu, jota nyt tietysti on pakko sanoa, että mun mielestä ainakin. En mä voi käsittää, että jos tuolla on oikeasti niin kuin kohteita, ja jos lukee nyt täältä niin kuin Li Anderssonin Facebook-päivityksestä, niin tässä nyt samaan aikaan varakkaille suomalaisille tarjotaan uusia veroetuja ansiotuloveron kevennyksellä sekä solidaarisuusveron alarajan ja osakesäästötilin ylärajan nostolla. Hallitus haluaa jopa lakkauttaa perintöveron, joka hyödyntää eniten kaikkein varakkainta kansanosaa valtiontalouden kustannuksella. Sitten vielä Li Andersson kirjoittaa tosiaan tässä Facebook-päivityksessään, että näitä kohteita, mistä voisi leikata ja ne todella ehkä jopa tasapainottaisi valtiontaloutta paremmin, niin täällä on tämmöisiä mainittu kuin listaamattomien yritysten omistajien osinkoverotuen kohtuullistaminen, ulkomaisten rahastojen ja muiden osinkoverosta vapautettujen yhteisöjen lähdeveron käyttöönotto sekä maltilleen 0,5% varallisuusvero yli 1 miljoonan arvoisille omistuksille. Näin päin pois.
Ja ehkä mikä nyt itse tökkii kanssa tässä pahasti, niin on se, että tavallaan kyllähän tässä nyt niin kuin voisi sanoa, että harhaan johdetaan vähintään, tai sitten jopa niin kuin voisi käyttää niinkin ikävää sanaa kuin, että valehdellaan kansalle, että just tällä velkaantumisella, että nyt Suomi on niin ainoana suunnilleen koko maailmassa velkaantunut hurjasti ja edellistä hallitusta on syytetty tästä velkaantumisesta ja nyt nimenomaan, että nyt tämä on pakko nyt pysäyttää ja on peloteltu, että tulevat sukupolvet jää maksajaksi, mutta just, että vielä viittaan tuohon aiempaan, että jos tämä ei niin kuin oikeasti edes nämä toimet ei sitä velkaantumista pysäytä ja sitten tietysti ne inhimilliset kärsimykset, mitä tämä niin kuin aiheuttaa nämä mahdollisesti, niin eihän tätä niin kuin, että mä en niin kuin ymmärrä, että miksi tämmöistä pajunköyttä syötetään, ja nythän tuossa niin kuin tosiaan siis Suomen velanotto, niin kuin se nyt pitäisi se totuus tuoda esille, että eihän se edes ole mitään, niin kuin, että Suomi on joko keskimääräisesti yhtä paljon ottanut, tässä nyt just viime vuosina tämän koronan ja sodan myötä niin velkaa kuin muutkin Euroopan maat tai jopa alle keskitason, niin miksi annetaan ymmärtää, että Suomi on nyt jotenkin niin kuin aivan älyttömästi ottanut ja täysin vastuuttomasti velkaa. Että onhan niin kuin väärin valehdella ihmisille, antaa semmoinen kuva. Että tietysti toivoisi semmoista rehellisyyttä edes. Ja miksi ei sitten sano suoraan, että jos oma arvomaailma on se, että jokainen ihminen pitää pärjätä omillaan, ja jos ei pärjää, niin se on vaan voi. Että se on, niin kuin, jos se on se mielipide, niin sitten se on. Okei, fine. Sitten me tiedetään, että kaikki tietää sen, että tämä on, mutta että niin kuin lähdetään valehtelemaan, että joo, että nyt on niin kuin pakko tehdä nämä leikkaukset, niin eihän se on kyllä musta surullista. Ja sekin, niin kuin, että eihän ihmiset tyhmiä, että ei ihmisiä pidä tyhminä pitää, että tosiaan syötetään tämmöistä pajuuköyttä. Osa nyt varmaan nielee sen, mutta on paljon ihmisiä, jotka ei sitä niele, ja se on tietysti myös herättää vähän semmoista, että no niin kuin Eppu Normaalin biisissä sanotaan, että herrojen elkeet tarttuvat renkiin, että tulee itsellekin se vilistä paskaa, koska minä tässä toimin rehellisesti ja kunniallisesti, kun ei nuo päättäjätkään toimi, että tämmöistä kaikkea kivaahan sieltä sitten niin kuin voi seurata. Mutta ja ehkä tuohon niin kuin ylipäätään just tämän, niin kuin nämä vastakkainasettelut, niin kyllä musta niin kuin se, että sivistys ja tietynlainen edelleen se yhteiskunnan tasa-arvo ja se, että ne heikommassa asemassa olevatkin pystyy elämään siedettävää elämää, niin se vähentää näitä vastakkainasetteluja ja on enemmän ymmärrystä ja sietoa, resilienssiä niin kuin siihenkin, että totta kai osa ihmisistä on varakkaampia ja rikkaampia, ei siinä ole mitään väärää. Moni on tehnyt hirveän pitkän uran yrittäjänä ja pitkää päivää ja osa on vielä opiskellut vuosikausia, että on päässyt siihen asemaan, niin eihän sekään ole väärin. Että ei myöskään niitä rikkaita pidä syyllistää ja demonisoida, että kaikki taloudellisesti varakkaat ihmiset olisi jotain riistäjiä ja ahneita, että sekähän ei pidä paikkaansa, mutta tämä kaikki vastakkainasettelu synnyttää herkästi semmoista, ja onhan näitä yhteiskuntia tietysti nähdään, että tämä Yhdysvallat nyt on mainio esimerkki siitä, että siellä on ihan valtava se kuilu, että rikkaimpien ja köyhempien välillä, ja just tämä terveydenhuolto esimerkiksi on yksi hyvä esimerkki nimenomaan ja sosiaaliturva siitä, että kun ei ole sitä verkkoa, niin mitä siitä seuraa, että nyt on itsekin tuolla somemaailmassa tullut vastaan paljon videoita niin kuin eri Yhdysvaltojen kaupungeista, missä niin kuin siellä asuu jengiä nyt ihan älyttömästi kaduilla ja siellä on tämmöisiä niin kuin esimerkiksi työtä tekevien ihmisten videoita, jossa he on todella huolissaan siitä, että kun tämä inflaatio on nostanut nyt hinnat sille tasolle, että se eläminen on käynyt ihan niin kuin mahdottomaksi niin kuin tämmöisellä perustuloilla, niin onhan se nyt aivan järjetön yhteiskunta semmoinen, että kuitenkin niin kuin edelleen yhteiskunta on ihmistä varten eikä ihminen yhteiskuntaa varten, että kyllähän nämä niin kuin pitäisi myös niin kuin muistaa. Ja muutenkin nyt mun mielestä niin kuin se, että meille myydään tämä rahatalous, niin kuin se olisi joku luonnonvoima, koska eihän se sitä ole. Nämä inflaatiot, kaikki nämä on ihan ihmisten luomien systeemien tulosta. Ja se, että näissä talouskriiseissäkin on kuitenkin aina se, että jotkut rikastuu myös näillä talouskriiseillä. Että pitäisi niin kuin myös muistaa se, että kyllä me ihmiset on luotu tämä taloussysteemi, että kyllä sitä myös voidaan muuttaa siihen suuntaan, että kaikilla ihmisillä olisi niin kuin vähintäänkin se inhimilliset ja siedettävät
tyydyttävät olot täällä elellä. Mutta toki jos sillä takana on se ajatus, että niin kuin ikävä kyllä itse vähän koen sen niin, että jotkut vaan ajattelee, että tämmöinen taloudellinen, kulttuurillinen, jopa rodullinen asema on niin kuin, antaa automaattisesti etuoikeutetumman aseman tähän elämiseen, ja sehän on ihan täysin paska niin kuin väärä ajatusmaailma, että en mä ainakaan itse ajattele. Mä ajattelen sille, että mulla on käynyt monessa mielessä munkki, en todellakaan ole varakas, kaukana siitä, mutta se, että on saanut niin kuin kuitenkin semmoisessa tavallisessa työläisperheessä kasvaa, jossa ei ole sinänsä tarvinnut huolehtia, että onko huomenna ruokaa pöydässä vai ei, tai onko varaa ostaa vaatteita, tai onko talossa lämpöjä päällä, niin koen kyllä, että olen nimenomaan etuoikeutettu, että pitää muistaa olla nöyrä se, että kaikille ne ei ole itsestäänselviä, mutta se, että tämä ei tee minusta parempaa ihmistä kuin joku, jolla ei ole niin hyvä tuuri käynyt. Ja ehkä vieläkin enemmän, että itse haluan, että vähistäkin voisi niin kuin jotenkin antaa ja auttaa näitä heikompia. Ja ehkä siinä mielessä tämä alavalinta, mihin on lähtenyt tänne sosiaalialalle silloin aikanaan, niin on sitä, että, ja enkä siis luule olevani mikään pyhimys, en todellakaan, mutta se, että jaetaan sitä hyvää myös muille, niin kyllä mä itse näen, että se on yksi semmoinen, pitäisi olla ihmisyyden kulmakivi, että jota se nyt ehkä ei ikävä kyllä tänä päivänä niinkään ole. Mutta tässä nyt tätä kritiikkiä vallitsevaa tai nykyisen hallituksen kaivailtuja leikkauksia kohtaan on nyt tullut esitettyä, ja uskon, että sanoma on tullut jo pikkuhiljaa aika selväksi, mitä mieltä olen. Mutta että ehkä vielä just sitäkin haluan tässä kommentoida, että tässä on niin. No sanotaan näin, että mä nyt tuon itse tässä sen, ehkä ei pitäisi, mutta tuon sen suoraan esille, että itse kyllä niin kuin oma tämmöinen poliittinen suuntautuminen, varmaan kenellekään enää epäselvää, mutta sinne vasemmalle kuitenkin kaatuu tai nojaa. Ja mä niin kuin itse näen sen, että ihan ainoastaan siitä syystä, että mun mielestä niin kuin kuitenkin se, miten itse on kokenut, niin se, että tietyt puolueet, tahot nimenomaan ymmärtää paremmin myös sen tavallisen ihmisen aseman ja niin kuin näkee kokonaisvaltaisemmin niin kuin sen nimenomaan sen koko niin kuin ihmiskunnan hyvän. Että mä musta nämä on ihan käsittämättömiä puheita nämä, että mitä tässä nyt on suvakki, vihervasemmisto ja ne vaan hyysää ja haluaa elää velaksi ja toisten rahoilla, niin musta se on kyllä, mä en ainakaan itse en kyllä semmoista niin kuin tunnista, että varmaan semmoisiakin ihmisiä on toki näissäkin, vaikka nyt sitten jos kerran puhutaan vihreästä ja vasemmistosta, niin varmaan on heitäkin, jotka ajattelee niin, että kaikki rikkaat on pahasta ja pitäisi heiltä antaa rahaa niin kuin sinne omiin taskuihin, että saa jatkaa sitä rallattelua, mutta mun mielestä se on joka puolessa on ne mätämunat ja sitten ne, tai siis sanotaan nyt vaan, että ne mätämunat ihan varmasti, ja ihan yhtä tyhmää on väittää se, että jossain kokoomuksessa taas pelkästään on vaan raha-ahneita ihmisiä, että ei varmasti ole, siellä on varmasti paljon, tai on varmasti todella fiksuja ihmisiä, kouluttautuneita ihmisiä ja muuta, että ei tämmöisiä niin kuin mun mielestä pitäisi vastakkainasetteluita kylvää, että just, että kokkarit on riistäjiä ja kapitalistisikoja ja sitten vihervasemmisto on joku tämmöinen kateellisten ja ihmesuvakkien ja laiskojen ja loisien puolue, ja niin kuin itse olen yrittänyt tätä elämää elää niin kuin on kasvatettu, että nimenomaan, että aina pitää toisia ihmisiä pitää kunnioittaa ja mahdollisuuksien mukaan auttaa ja tukea ja pitää olla nöyrä ja tietenkin yrittää elää sitä elämää sille, että myös itsellä on hyvä olla. Että mun mielestä niin kuin nämä pitäisi olla semmoisia kanssa niin kuin vähän perusasioita elämässä, mutta tämä on tietysti vielä, jos tähän niin kuin, ehkä loppu suoraan häämöttä, jos joku vielä on valveilla tai joku ylipäätään on kuunnellut, niin kyllä tässä tietysti varmaan tunne seuraavissa podcasteissa paneutumaan tähän Suomen koulujärjestelmään. Siitä on aika paljon sanottavaa ihan sillä perusteella, mitä on nyt itse oman työn kautta nähnyt ja on myös siellä koululuokissakin tullut vietettyä aikaa nyt. Niin on kyllä nähnyt sen, että mitkä ne haasteet ja ongelmat siellä on. Ja ylipäätään, niin
kannattaisi mun mielestä tässä yhteiskunnassa nyt enemmän ottaa tosissaan niitä ihmisiä, jotka on tuolla ruohonjuuritasolla, että esimerkiksi opettajat, heillä on valtavasti näkemystä ja tietotaitoa ja siitä, että ja ylipäätään, että mitä voisi niin kuin tehdä paremmin ja itsekin niin jotenkin toivoisin tässä, että yhteiskunta kuitenkin nyt löytäisi taas niin kuin semmoisen vaihteen, että Suomikin sotien jälkeen on kuitenkin joutunut ja on tehnyt hirveästi yhteistyötä ja me on saatu kansainvälisellä tasolla niin kuin rakennettua just koulujärjestelmä, joka on ollut vertaansa vailla. Meillä on ollut sosiaaliturva, joka on vertaansa vailla. Silti meillä on niin kuin myös todella menestyneitä yrityksiä ollut ja on tietysti vieläkin. Mutta tämmöisiä niin kuin todella niin kuin kansainvälisessä mittakaavassakin Suomi on ollut edelläkävijä ja semmoinen, mistä muut kadehtii suunnilleen ja tullaan ottaa mallia, niin miksi helkkarissa tämä pitää niin kuin romuttaa, että eihän niin kuin ihmisten perustarpeet ole mihinkään muuttunut, että tähän on nyt pakko jo tässä vaiheessa sen verran ottaa kantaa, että just niin kuin nämä niin kuin kouluistakin mitä kuulee, niin onhan se nyt päivänselvä, että lapset tarvitsevat kuria, sääntöjä ja semmoista niin kuin, totta kai porkkanaa ja ihan tämmöisiä perusasioita, mutta just että se semmoinen vanha ajan mun mielestä maalaisjärki on tuolta koulusta viety, että niistä on tullut semmoisia kaoottisia paikkoja, missä niin kuin ei kenenkään ole hyvä olla, että se semmoinen ihme ajatus siitä, että pitää olla aina vaan niin kuin jotenkin vapaus valita ja kaikki pitäisi olla jotenkin semmoista kivaa, että kun ikävä kyllä ihan sitä maailma semmoinen paikka ole, että kyllä välillä pitää sietää sitä epämukavuutta ja nimenomaan myös siihen verraten, että kun haluaa elämässä eteenpäin, niin se ei tule pelkällä hyvällä iloisella hyppelyllä ja riemulla, vaan se pitää nähdä sitä vaivaa ja välillä vähän tuskaakin kokea, mutta se tuntuu, että se on niin kuin unohtunut myös ihan täysin tuolta koulumaailmastakin, että ja eihän se opettajien vika ole, vaan se, että nämä opetussuunnitelmat, mitä tuntuu tulevan, niin ne on aivan järjettömiä ja välillä tai osiltaan. Kuten myös sitten just esimerkiksi tämä kännykkähomma, mä en voi käsittää, että kun se on, jotkut länkyttää tuolla nämä asiantuntijat, kun se on perusoikeus lapsella, niin ei voi ottaa kännykkää. Voisi ottaa helkkarissa voi ja pitää ottaa, se ei kuulu sinne tunneille muuta kuin silloin, jos jotain oikeasti harvoin jotain niin kuin liittyy opetukseen, mutta muuten niin kuin, kyllä me tiedetään, miten lapset viihtyy koulussa ja mitä he tarvii ja edelleen niin kuin itsekin, kun aikanaan on yläasteen peruskoulun käynyt niin, ja lukionkin vielä sitten ja ammattikorkeakoulun, niin ei se opiskelu itselle ole ollut koskaan mikään mukava juttu, mutta kun on tiennyt, että se on, niin kuin, tai kotona on sanottu aina, että ei tarvitse olla 10 oppilas, mutta se, että tekee koulussa parhaansa ja se, että opiskelee niin pitkälle kuin pystyy, niin se riittää. Että sitä koulutuksen niin kuin tärkeyttä on kyllä aina omassa perheessäkin niin kuin tuotu esille, mutta just että se, että ei ole vaadittu, että pitää olla joku ydinfyysikko. Mutta joo. No joo, tässä vielä tästä hallitustyöskentelystä, niin tosiaan tietysti tuo, mikä itse vähän surettaa ja on tietysti nyt tämä toinen hallituspuolue, että mun mielestä niin kuin tässäkin vähän, miten sitä nyt sanoisi, että ei liikaa nyt halua sohia muurahaispesään, mutta se, että mun mielestä niin kuin kuitenkin perussuomalaisten ongelma on nyt vähän se, että niin kuin on sitä takkia käännetty, että kuitenkin jos Riikka Purrakin sanoi ennen vaaleja, että niin kuin he ei ole mukana hallituksessa, joka leikkaa köyhiltä tai vähävaraisilta, niin nyt kuitenkin on kelkka kääntynyt aivan täysin. Niin kyllähän se tietysti ihmetyttää, ja nyt on niin kuin se laulu, että joo, että sama kokoomuksen laulu, että tämä on välttämätöntä, niin viitatte nyt noihin aikaisempiin kommentteihin niin, että niin samaa viesti heille, että tämä nyt tietysti ei perustu faktoihin nämä väitteet. Ja tietysti sitten tämä rasismikeskustelu, että niin kuin tässäkin, että edelleen perussuomalaisissa on varmasti tosi hyviä ihmisiä, hyviä poliitikkoja, hyviä mitä tahansa, millä tavalla tahansa mittareilla mitattuna olevia ihmisiä
Mun mielestä sitäkään, niin kuin, että nyt vaan pitäisi pystyä puhumaan näistä asioista, niin kuin, että kyllä mun mielestä jos joku yli 30 tohtorikoulutettava puhuu niin kuin halventavasti ihmistä, tai ehkä oikeastaan otetaanpa takaisin. Mä en halua kanssa ehkä mennä niin kuin näihin yksittäisiin tämmöisiin, vaan että mä mietin sitä, että mun mielestä tämä rasismikeskustelukin pitäisi niin kuin olla sillä tasolla, että kyllähän sä saat olla sitä mieltä, että nimenomaan, että sä et halua tänne esimerkiksi vaikka tiettyjä ryhmiä niin kuin maahanmuuttajia, tai näet sen, että siinä on huonoja puolia, että ei ole hyvä juttu, eikä siinä sinänsä siinä, mutta se, että sä lähdet niin kuin ikään kuin arvottamaan ihmisiä, että sun mielestä jotkut ihmiset on niin kuin vähän automaattisesti, tai mun mielestä tämä keskustelu, mitä nyt perussuomalaisten näillä tietyillä poliitikoilla on ollut, tai jäsenillä, niin kun ne ei, niin kuin tavallaan ne ei jää siihen oikeasti, että on vaan sitä mieltä, että esimerkiksi, no sanotaan nyt vaikka, että esimerkkinä, että islamin maista tulevat ihmiset tietyllä tavalla, he ei halua integroitua ja he käyttää systeemiä hyväksi. Okei, fine, saa olla sitä mieltä, mutta se, että sä et voi niin kuin lähteä ja varsinkin tuommoisessa asemassa, mitä niin kuin poliitikkonakin ihmiset seuraa, sua kuunnellaan, niin kyllä ne pitää niin kuin pystyä ikävä kyllä niin kuin enemmän asia-argumentoimaan. Että siinä ei nimenomaan se, että siinä tulee niin herkästi se semmoinen, että nyt niin kuin arvotetaan jotain kulttuuria, jotain rotua, jotain uskontoa johonkin tiettyyn suuntaan. Ja se niin kuin herättää kuitenkin ihmisissä sitten just näitä vastakkainasetteluja ja vihaa, joka ei vie yhtään mihinkään. Että mun mielestä niin kuin pitäisi just pystyä tähän, että mä oon itsekin sitä mieltä, että ei, kyllä Suomen pitää nämä niin kuin, tukkia nämä tämmöiset niin kuin porsaanreijät tässä systeemissä, että tänne ei niin kuin vaan tukien takia tulisi kukaan ainakaan. Ja se, että tuli nyt sitten millä syyllä tahansa, niin se, että täällä pitäisi niin kuin vaatia asioita, kieli ja koulutus ja tai työ, niin kuin on ihan ilman muuta, ja se, että niin kuin lähtökohtaisesti huolehditaan itse omasta toimeentulosta, eikä niin, että Suomen sosiaaliturva, mutta se, että eihän nämä, niin kuin, ei nämä etene mihinkään semmoisella, että jotenkin niputetaan tiettyjä ihmisiä tietynlaiseen saapuluun, ja se sama koskee myös meitä kantasuomalaisia, että kantasuomalaisilta pitää totta kai myös vaatia tiettyjä asioita ja kannustaa siihen, että nimenomaan se oman itsensä ja elämänsä panostaminen on kannattavaa. Mutta edelleen se, että mun mielestä niin kuin nämä että niin kuin on puhuttu niin kuin todella halventavaan sävyyn tietyistä maahanmuuttajaryhmistä ja todella, niin kuin, ei ne ole minusta niin kuin asia-argumentoituja ja silloin se ei niin kuin, kyllä se minusta kertoo ihmisen ajatusmaailmasta ja arvomaailmasta jotain ja se, että mun mielestä sitä kuuluu kritisoida, jos semmoinen poliitikko on tuolla päätäntävallassa, että onko se oikeasti sitten niin kuin, onko hän ansainnut sen paikan tai onko se niin kuin oikeudenmukaista tai oikein, että sellainen ihminen on tuolla vallan kahvassa. Et mun mielestä tästä pitää pystyä semmoista asiallista keskustelua kyllä käymään. Mutta no, nähtäväksi jää, miten tämän hallituksen taival etenee. Itse olen kyllä valtavan huolissani, mutta toivon toki, että tässä nyt ei kuitenkaan menisi niin kuin liian pitkälle mitkään näistä säästötoimenpiteistä tai vihapuheista tai muista, että kuitenkin niin kuin edelleen viittaa nyt tiettyyn isoon maahan, missä sitten niin kuin nimenomaan tästä tämmöistä valtavasta eriarvoistumisesta ja siitä, että tosi moni ihminen putoaa niistä rattaista, niin se väkivallan kasvu on yksi semmoinen kyllä niin iso ikävä seuraus. Toivottavasti Suomi ei sitä taivalta tarvitse käydä. Joo, no mutta tässä tätä monologiaa on nyt tullut länkytettyä ja mä ehkä itse ajattelen, että edelleen viimeiskin sitä yritin silloin aikaisemmissa podcastissa, että tosi kiva olisi saada semmoista hyvää keskustelua, että esimerkiksi tuonne kommenttikenttiin tulisi kommenttia ja saisi semmoista rakentavaa hyvää keskustelua ja mulla on ehkä semmoinen pikkusalainen haave, että jos jotenkin pystyisi, niin kun tämä somevaikutus on niin valtava nykyään, niin pystyisi jotenkin rakentamaan semmoista verkostoa, johon kuuluisi just ihmisiä eri aloilta ja eri
sosiaaliluokista ja muuta, jotka pystyisi oikeasti semmoista niin kuin tosi rakentavaa dialogia käymään ja ehkä jopa jotain tuomaan aika isolla äänelläkin tuonne niin kuin päättäjillekin tiedoksi. Ja nimenomaan ilman semmoista vihaa ja vastakkainasetteluja, vaan se, että nimenomaan asiat olisi niin kuin argumentoituja ja pystytään ottaa vastaan myös se negatiivinen palautekin kylläkin, että jos joku on eri mieltä, niin fine, okei, kuunnellaan se, miksi sinä olet eri mieltä ja mikä sun ratkaisu on, että jotain semmoista toivoisin ehkä tässä, että tämä jopa jotain niin kuin voisi myös hyvänä asiana tuoda, mutta katsotaan mihin tämä johtaa vai onko tämä nyt ihan turha ja jos täällä on 2 katselua, niin tietää, että se on vaimo ja Anoppi käynyt sen kuuntelemassa, mutta ehkä tulee vähän, tai toivon, että vähän joku muukin käy kuuntelemaan, mutta tämmöistä tällä kertaa ja jatkossakin aion paneutua tämmöisiin helppoihin asioihin, eli olen ajatellut tässä syksyn päälle käsitellä tämmöistä ihan yksinkertaista kysymystä, että onko ihminen pohjimmiltaan, tai voiko ihminen pohjimmiltaan olla paha, tai syntyessään paha, että tämmöisen teeman ympärillä aion tässä jossakin jaksossa pyöriä ja vähän siinäkin omakohtaisia kokemuksia, mikä on pistänyt tätä pohtimaan ja sitten varmasti tuun tämmöisiä tosiaan tätä kouluasiaa vähän ruotimaan tarkemminkin ja siellä nuorten ja lasten niin kuin tilannetta, opettajien tilannetta ja kun nyt suhteessa, kun nämä Suomen oppimistulokset on jopa kansainvälisesti laskeneet todella rajusti, niin tätä olisi varmaan ihan hyvä pohtia ja varmasti monia muita tämmöisiä kiperiä teemoja tuun tässä syksyn aikana käsittelemään, että kannattaa kuunnella. Kiitos, jos jaksoit tänne asti. Ja toisaalta, jos sait hyvät unet tämän podcastin myötä, niin hyviä unia. Palataan. Moi.